Kato, mä sain tän auki. Jaha. Nyt sitten pannaan se siihen kuvaan. Ai tähän? Joo. Aina. Pistähän kuvaan ja tähän ei tuo. Joo, hyvä. Joo, Ai että. Mitä sulla on tykkänyt? Tätähän voi tälleen voimallakin pilkkoittaa. Joo, panisit sä lisää sitä tonnikalaa siihen kulkoon? Entäs tuo kolmas purkki? Voi vittu. No niin, lisätäänpä sitten tämä salaatti tänne, jäävuorisalaatti tänne ihanan raikkaaseen katkarakun salaattiin. Noin, kohtahan meillä on tämä jo tehty tämä ruoka melkein. Entäs olekaan kestänyt kalaa? Kyllähän meidän pakko tietysti välillä pitää näitä mainoskatkoja tässä näin. Noin. Siinä on se sitten. Täällä on vielä vähän näitä palasia. Mitenkäs me nyt tehdään sitten, kun tätä on täällä näin. Joo, mä pilkontaan nyt tähän näin. Tuohon meidän pitää nyt ottaa ihan uusi kuulo sitten. Joo. Kyllähän tää edistyy ihan hyvin. Mitä mä voin tehdä? No kohtahan toi kurkun pilkkominen on. Patsi, että... No, mahuut sä pilkkomaan, jos mä laitan näitä? Joo. Niin, jos mä laitan tää tilliä tänne, niin näin. Joo, eikä tätä tilliähän, tätä ei tarvitse välttämättä millään välineellä, että voi ihan nyt käsiinkin tälleen varmaan. Sehän on ihan makuasia sitten kanssa tämäkin, että miten paljon tätä haluaa panna tänne. Kameran tulo. No niin, tervetuloa takaisin mainoskatkolta. Ja eiköhän jatketa, ettei mene koko yötä tässä. Mutta onhan tää ihan mukavaa, kun tämmöistä kivaa seuraa. Ja sitten siis tarkoitettu juurista. Ai. Okei. Niin, sun piti se kurkku. Ai niin. Vai vittu. No niin, möyhennetään taas vähän tässä välillä. Tää katkarapusalaatti. No, nämä on vähän lattiallekin. Paris. Nää? Mä en oikein tiedä, kuka sä oot. Ai. Mä se kun Nevis. Siis mehän on... Mä oon niinku... Mä niinku... Mun isä on siis se niinku... Jakaa omistaa, tiedätkö, niinku tyyliin koko maailman. Niin sit mä niinku... Mä vaan paikaan. Sulla on aina hirveen darra, mulla on nytkin darra. Joo, no, niin mä ajattelinkin. Joo. Käsi vähän lopista. Joo. Haluatko kuulla mun botox-huulista? Joo. Joo, mä kävin just laittaa ne, kun mä tulin tänne. Sitten mä oon leikannut tää mun kurkku, tai siis mä oon tullut uudestaan niinku tän tässä. Tän. Mikä tää on tää? Tämmönen juttu. Niin siksi mulla on ääni vähän tämmönen. Tässä kestää pari viikkoa ääni, kun tää menee niinku. Joo, mä luulin, että se johtui jostakin muusta. Ei. Sitten mä oon ajatellut, että mun pitäisi ottaa varmaan näihin tisseihin niin semmonen 5 desiä lisää. Ehkä vähän enemmän. En mä tiedä, mitä katsoa.
laittaa pilkoja tuon kurkun, mitäs mä nyt teen. Mitä varmaan voisi panna siihen salaattiin ja tonnikala salaattiin. Ja niin tähän. Joo. Okei. Siis nyt mä käyn ne riisit valuuttamassa ne veet siitä ja sitten pannaan se riisi tonne tonnikala salaattiin. Ihan kiva. Ups, aina on pitkään. Siis, onks täällä joku kansi? Ei oo siellä. Just. Ai sä katsoit? Mä näin sen täällä. Ups. Ehkä. Tossa se on. Eiks mä olin fiksu? Mä oon oikeesti tosi fiksu. Täällä on tämmönen kattilassa on tämmöset valuutusreijät. Tosta valuu se vesi sitten. Mä kävin high schooliin puoli vuotta. Nyt mä oon tosi fiksu, kun mä tiedän kaiken. Joo, nää riisit on vähän kuumia vielä, että ei kannata mihinkään niinku ton jäävuorisalaatin kanssa välttämättä panna, kun se voi vähän nahistua. Hei kuvaaja, oot se vapaa. Hei kuules! Martti! Mitä? Mikä sun lempari juoma on? No mä juon yleensä niinku mansikkamargariitta. Tai sit niinku Marttiinia. Joo. Ja. Mistä niin päättelit? Kaikki aina arvaa se just. Ei vittu. Oikeestaan ei pannakaan mitään riisiä vielä, kun tää on aika vielä kuumaa. Tänne jäähtymään vähäksi aikaa sillä aikaa, kun voidaan sitten laittaa vähän tilliä tonne tänne salaattiin. Mutta tämä nyt on melkein valmis. Pannaan se valmiisesti viimeisenä. Mä käyn yleensä aina vaan raflas syömässä. Mä en tee tämmösiä kotisysteemejä yhtään. Ikinä. Tää on musta aika persistä. Suoraan sanottuna. Ja voisit mä saada sun puhelinnumeron. Tai enkö? Okei. Okay. Mitä? On mulla miehiä. Joo, eihän muisteta sitä tärkeintä sitten aina.